Kun peli oli käyty vähän yli puoli tuntia. Valeri Popovic ja Jukka Rantala pelasivat Sami Väisäsen vapaaksi. Tilanne 0-1. 10 minuuttia myöhemmin Toni Elomaa antoi Finpan vapaapotkun vasemmalta ja Janne Suokonautio nosti jälkitilanteesta hallitusta tasoituksen 1-1. Ensimmäisen puolen viimeisellä minuutilla Suokonautio antoi vaparin tarkasti maalin edustalle ja Riffi Hadaui puski puoliaikatilanteeksi 2-1. Toisella puoliajalla ei maaleja enää tehty, joten Finpa voitti 2-1 ja Hakan syöksytierre jatkuu. Sarja 2 Inter matkusti 2 pisteen päässä vaanivan Jatsin vieraaksi Poriin. Isännät aloittavat maalijuhlat, kun pelikello näyttää 8 minuuttia. 1-0 Jatsille tekee Luis Antonio. 5 minuuttia ennen taukoa Pirakaja saa pallon Saku Laaksoselta ja ampuu hallitusta takakulmaan 2-0. Toisella puoliajalla Jatsin osumista huolehtii Juha Riippa. 3-0 johtomaali syntyy 69 peliminuutin jälkeen. Ja varttitunti myöhemmin turkulaiset saavat lisää kylmää vettä niskaansa. Interin Petri Lehtonen kaventaa 2 minuuttia ennen loppuvihellystä 4-1. Hoitolan Jats nousee turkulaisten ohi sarja 2 ja on pisteen päässä TPS:stä. TPS, Inter, Jats, Jaro tässä 4. 7. tasapisteessä 6. olevan Finpan kanssa on 5. länsirannikon joukkue Vaasan Palloseura, joka pelaa toista kauttaan 17 vuoden tauon jälkeen maamme pääsarjassa. Yleisö täällä Vaasassa on ottanut joukkueen omakseen. Siitä parhaana todisteena ovat katsojaluvut, jotka ottelua kohti ylittävät 3000 rajan. TPS:n tämänpäiväisellä vastustajalla FC Ilveksellä on myös mahdollisuutensa 6 parhaan joukkoon, sillä joukkue on vain 3 pistettä Palloseurasta. Voidaan siis puhua 6 pisteen ottelusta. VPS esittelee tässä ottelussa uuden hankintansa puolalaisen Cesari Bakan. Palloseura on 19 ottelussa pystynyt tekemään vain 16 maalia. Hannu Touru, onko nyt Baka hankittu sylkemään maaleja ja ratkaisemaan esimerkiksi tämäkin ottelu? Kyllä meillä on ollut ongelmia hyökkäyspäässä varsinkin helppojen tilanteiden luomiseksi ja viemiseksi maaliin. Ja Cesari on hankittu Puolasta asti, koska Suomesta me ei olla löydetty tähän hätään. Ja toivotaan, että Cesari onnistuu tyyppinä. Hän on maalin tekijä. Ja me luotetaan, että me ollaan löydetty se oikea mies. Keväällä Palloseura voitti teidät Tampereella 1-0. Missä piilevät Ilveksen mahdollisuudet tänään? Palloseuralla on se 3 pinnaa enemmän tällä hetkellä kuin meillä. Ja me suorastaan lykättiin ne niille mukaan. Oltiin niin vieraanvaraisia, kun he kävi Tammelassa. Ja kyllä me ihan omalla kurjalaisella pelillä niin tullaan hakemaan pistettä tänään Vaasasta. Voittaako Ilves tänään? En voi sitä luvata, mutta kaikki me teemme. Länsirannikolla maalijuhliin pääsi ainakin Vaasan Palloseura. 38 peliminuutin jälkeen Cesari Bakka siirtää pallon helposti Ilveksen maaliin. 3 minuuttia tauon jälkeen Ilveksen puolustaja antaa pallon maalivahdille ja VPS saa vapaapotkun. Juha Karvinen löytää aukon tamperelaismuurista ja kotijoukkue johtaa 2-0. Raivoisesti kannustanut vaasalaisyleisö saa lisää vettä myllynsä, kun Mike Peltola tekee VPS:lle 3-0. Isäntien riemukas tahti jatkuu. Tomi Kärkkäisen toimesta taululle merkitään 4-0 ja Juha Karvinen sinetöi toisella osumallaan VPS:n 5-0 murskavoiton. Jyrki, sinut vaihdettiin äsken tuosta kentältä ja mä tiedän, että olkapää on puudutettu. Onko vamma vakava? Olkapää ei ole puudutettu tällä kertaa. Tuosta selkää on puudutettu. Onko vamma vakava? Palloilun yleisöennätyksen Olympiastadionille. Aurinkoisessa säässä istuu reilut 23 000 katsojaa, joille ei tarjottu erityisen hyvää nähtävää. MyPan Mauri Keskitalo teki ottelun avausmaalin 2 minuuttia ennen taukoa Tommi Kautosen tarkasta syötöstä. Toista puoliaikaa oli pelattu 5 minuuttia, kun Mika Hernesniemi iski vieraiden 2. maalin ja HJK:n hätä kasvoi. 20 minuuttia myöhemmin Kalle Lehtinen palautti kotijoukkueen uskon ammuttuaan vapaapotkusta kavennuksen 1-2, mutta siihen maalien teko sitten loppui ja MyPa vei pisteet Kymenlaaksoon. Viime vuoden mestari Valkeakosken Haka oli pakkovoiton edessä sarjajohtaja TPS:ää vastaan, mikäli joukkue mielii selvitä ylempään loppusarjaan. Alku näyttääkin hyvältä, kun viime vuoden maalikuningas Valeri Popovic pyssyttää ottelun avausmaalin. Toisella jaksolla pallo asetetaan pilkulle ja Jussi Nuorela lataa vuoden varmasti Hakalle 2-0. 10 minuuttia ennen ottelun loppua TPS nousee vielä rinnalle. Vahvistus Luis Kurbelan kavennusmaalilla.
Turkulaisten rimpuilun lopettaa kuitenkin Valeri Popovic. Hän tekee minuutin välein kauden 8. ja 9. maalinsa. Viimeisellä 10-minuuttisella karkeloidaan peräti 5 maalilla. Tippalot päättää tässä Jukka Ruhanen Teemu Tainion syötöstä. Haka säilyttää 5-1 voitollaan teoreettisen Oljenkorren 6 parhaan joukkoon. Liigan kolmonen Inter kohtasi 7 pistettä perässään olevan Finpan. Ottelun ainoa maali syntyi 73 minuutin pelin jälkeen. Vaihdosta tullut Riffi Haddaoui vetää pallon 8 metristä verkkoon. Pirteästi pelannut Finpa ottaa ansaitut 3 pistettä. Sarja 2. Porin Jats tuli hakemaan varmoja pisteitä liigan tyveen juttuneilta Mikkelin palloilijoilta. Ensimmäinen puoliaika kuitenkin pelattiin aika tasaisesti. Ainoa maalin taiteilija Jatsin Antonio, kun puoli tuntia oli pelattu. Toisella puoliajalla Antonio lisäsi Jatsin johdon 2-0. Ja syötti vielä maanmiehelleen Pirakajalle 3-0 maaliin. Loppua kohti Jats tyytyi varmistelemaan voittoaan ja Mikkelin Janne Lahtonen pääsi viimeisellä minuutilla kaventamaan loppunumeroiksi 1-3. Jats siirtyi voitollaan liigan kärkeen ja Mikkeli pysyy tukevasti tyvessä. Vierailija Pietarsaaren Jarolla oli tilaisuus varmistaa paikkansa ylemmässä loppusarjassa. Ensi jakson lopussa tulee rovaniemeläispuolustuksessa käsivirhe ja rankkaripilkulle talsii Timo Kivilompolo. Pallo maaliin ja Jaron voiton myötä alkaa näyttää siltä, ettei rovaniemeläisiä nähdä mitalitaisteluissa. Tässä vielä tulokset. VPS Ilves 5-0. Hieno. Nyt sitten Pietarsaareen. Ja näin tulee Jaro ja Jari Vanhala tekee maalin. Sitten Jeremenkon upea laukaus 2-0. Aleksei Jeremenko ja nyt tulee jälleen lisää. Tällä kertaa maalintekijänä vuorostaan Jari Vanhala. Ja jälleen Jari Vanhala puolustuksena armina. Aleksei Jeremenko kuitenkin maali. Sitten Poriin ja vastassa on myöskin ehkä viimeistä kauttaan päästärätasolla pelaava Tampereen Ilves. Luis Antonio katkoo Ilves maalivahdin virheestä pallon ja inhottavasti vetää Luis Antonio. Timo Korsumäkiä tuo tilanne varmasti harmittaa vielä pitkään ja Pirakkaia maalin tekijänä loppujen lopuksi on Ollikkalan mainio syöttö Pirakajan juoksuun. Ja maalivahti tulee vastaan, tekee pienen merkkausvirheen. Pirakaja kiittää tilanteesta. Sijoittaa pallon, varmasti yritti sitä keskelle, mutta aivan tolpaan kautta pallo meni, kuin menikin verkkoon. Mutta Ilves ei lannistu, kissapeto raatelee pedon voimalla ja tekeekin maalin. Maalin tekijänä nuorten maajoukkueen pelaaja Toni Kuivasto. Ja sitten Suikkasen kyljen kautta pallo päätyviivalle. Nyt on, kukaan ei tiedä missä pallo on ja Ilves-pelaajat tietävät ja tulevat. Ja Maanuoliainen pallo alanurkkaan. Timo Korsumäki maalin tekijänä. Ilves vääntää väellä ja voimalla tulee päälle kuin yleinen syyttäjä. Siinäkin vedetään pallo yli maalivahti Ilkka Siitosen. Vähän helpon näköinen maali. Pekka Mattila, kokenut jyrä, osaa tuon homman. Hän pelasi viime kaudella Pimpassa, mutta sitten Jats jälleen ja vapaa potkussa. Pirakaija, erittäin hieno vapaa potku. Todella mallikas sellainen, aivan maalin vasempaan yläkulmaan. Pirakaija maalin tekijänä. Taistelu jatkuu. Nyt sitten Jukka Ollikkala, askeleet sopivat kohdalleen ja pallo maaliin. Inhottava pomppu läpi puolustuksen ja Jukka Ollikkala tasoittaa ottelun 3-3.